Nyt on nauhoitus päällä, eli moikka vielä kaikille, ja tänään tosiaan meidän aiheena on syksy. Ihan aluksi niin kerrataan vielä vähän sen, mikä kuukausi nyt on? Anteeksi, mä en laittanut screen. Pieni hetki, mä jaan näytön. Syyskuu. Nyt on syyskuu kyllä, ja monesko kuukausi se on? Tänään on 8. syyskuu. Syyskuu kyllä, mutta monesko kuukausi se on? Eli 9. kyllä, 9. Ja miten sanotaan, kun se on 9, mutta meidän pitäisi sanoa esimerkiksi ninth. Eli monesko, Okei. Joo. niin Yhdeksäs. kyllä, 9. Eli ensimmäinen, toinen, kolmas, neljäs, viides, Kyllä. kuudes, seitsemäs, kahdeksas, yhdeksäs, kymmenes, 11., 12. Kyllä, eli järjestysluku monesko, niin syyskuu on 9. Sieltä tulee lisää ihmisiä. Kyllä. Eli täällä on syyskuu ja Fotsia hienosti sanoi, että tänään on 8. päivä syyskuuta. Eli mitä syyskuuta? No mitä mieltä olette? Onko syyskuu syksyn kuukausi? Onko syyskuu jo syksyä? No virallisesti on, mutta se kuuma saa jatkuu Suomessa. Kyllä, nyt on ollut tosi lämmintä. No entä teidän kotimaassa? Onko syyskuu vielä syksyä? Onko se vielä syksyä? Ei, siellä on vielä on esimerkiksi kesällä. Joo, se on vielä kesäkuukausi. Joo. Joo. Mä olen huomannut myös joskus, kun olen puhunut jonkun kanssa, kun sanon, että nyt on syksy, niin mitä sinä puhut? Syyskuu on vielä kesää. Että tosi moni ajattelee, että syyskuu ei ole vielä syksyä, mutta Suomessa siitä puhutaan syksynä. Kyllä. No. Meillä on töissä syyskuulla on myös kesäloma, voi olla. Joo. Niin, kesälomaa, vaikka tavallaan on syksy. Kyllä. Joo. Eli kyllä täällä on vielä, että nyt on loppukesä tai syksy. Että jotkut sanoo, että on vielä loppukesä. Kesän viimeisiä päiviä, viikkoja. No, mitäs? Mitä syksyllä voi tehdä? Opiskella, Kyllä, koska moni aloittaa koulun. joo, aloitan koulun tai yliopistossa ensimmäinen kuukautta yliopistosta alkaa. Ja myös uusia harjoituksia, koska erilaisia mahdollisuuksia on tarjoita tämä kaupunki. Kyllä. Ja myös sinä kävellä ulkona paljon, mutta sateen varjo mukana, koska ei ole on yllätyssä esimerkiksi. Sinä aamulla on aurinkopaista, siksi on päivällä ja illalla on satavettä ja paljon satavettä. Kyllä. Kyllä. Ja Joo, saa on syksyllä. joskus kylmä ja lämmintä. Kyllä, joskus on aamulla tosi kylmä ja päivällä on taas tosi kuuma, kun aurinko paistaa. Kyllä, kiitos. Mitäs muut olette mieltä? Mitä syksyllä voi tehdä?
Esimerkiksi syksyllä voi poimia marjat ja sieniä. Kyllä. Kyllä. Hyvä. Käytkö paljon poimimassa marjoja tai sieniä? Joo, minä käyn Oletko metsässä. poiminut tänä syksynä jo? Kyllä. Mitä marjoja olet poiminut? Poimin Poimin. mustika Kyllä. ja karpalo. Mustikoita ja karpaloita. Mustikoita ja karpaloita, Joo, kyllä. eli hyvä. Mitä muita marjoja löytyy metsästä? Osaatteko sanoa? On pieni punainen marja, aika kirpeä. Kirsikka. Kirsikka ei kasva metsässä. Alkaa P-kirjaimella. Puolukka. Kyllä, Puolukka. puolukka. Sitten on sellainen suolla. Se ei ole metsässä, mutta sitäkin poimitaan syksyllä. Tiedättekö, mikä suo on? Kyllä. Sä tarkoitat se keltaista marjaa. Kyllä. Näyttää vähän vadelmalta, mutta on keltainen. Sillä on monta nimeä Suomessa. Mikä marja se voisi olla? Lakka. Kyllä, lakka. Tiedättekö muita nimiä, mitä lakalla on Suomessa, suomen kielessä? Hilla. Kyllä, hilla. Ja sitten on vielä ainakin yksi, minkä minä tiedän. Se on pitempi. Se on suomuuraina. Kyllä, ja onhan siellä metsässä vielä muitakin marjoja. Mutta tässä ainakin yleisimmät, mitä poimitaan syksyllä. No mitä muuta voi tehdä syksyllä? Esimerkiksi kun tippuu lehtiä, niin mitä voi tehdä? Lehdet poista. Kyllä, muistatteko mikä se on se verbi? Haravoida. Kyllä. Haravoida. Syksyllä voi haravoida lehtiä. Kyllä. Tiedättekö sen sanan, mikä tarkoittaa sitä, että kun syksyllä puut vaihtaa väriä, niin tiedättekö sanaa, millä sitä kutsutaan, että syksyllä on? Mä en muista sitä sanaa, mutta se tarkoittaa, että maisema muuttuu keltaiseksi ja väriksi. Kyllä, hyvin muistat, että mitä se Ruskea. tarkoittaa. Kyllä. Hyvä, sieltä kuului ruska. Maisema muuttuu keltaiseksi. Eli ruska. Tosi hyvä. Ruska. No, mitä sinä tykkäät tehdä syksyllä? Vuoden aika Mä tykkään. riippumatta, mä tykkään istua kotona vaan. Hyvin sanottu. Vuoden ajasta riippumatta. Mä tykkään istua vain kotona. Näin. Tykkäätkö katsoa televisiosarjoja tai mitä teet kotona? Joskus mä katson näitä vanhoja leffoja, mutta yleensä pelaan videopeliä. Joo.
Pelaatko konsolilla vai tietokoneella? Tietokoneella. Vanhoja leffoja, mutta yleensä pelaan videopelejä tietokoneella. Kiitos. Entäs muut, mitä tykkäätte tehdä? Tukkaan kävellä metsässä ja pyöräillä. Pyöräillä. Joo. Ja tukkaan matkustamisesta. Tykkään matkustamisesta. Millaiset vaatteet tarvitset, kun menet metsään kävelylle? Menetkö ihan tavallisilla vaatteilla vai laitatko esimerkiksi kumisaappaat? Joo, tavallinen on kumisaapat, takki ja housut. Kävellessä minulla on yleensä jalassa kumisaappaat. Ja onko pitkät housut? On. Pitkät housut. Miksi haluat pukea metsässä pitkät vaatteet? Osaatko kertoa? Myös. Miksi metsään yleensä laitetaan pitkät vaatteet? Minkä takia? Mitä me ei haluta? Koska Kyllä. hyttyset, en muista sanoa, Hyttyset pistää. pistää. Toki hyttyset myös puree, kyllä. Hyttysen purema. Purema. Kyllä, silloin kun hyttynen on pistänyt, niin sitä sanotaan, että hyttysen purema. Metsään laitetaan pitkät vaatteet, ettei ötökät pure. Mitä muita inhottavia ötököitä metsässä voi olla? On hyttynen. Sitten Joo, mun mielestä on tämä on turvallisuusasia kaikki ihmisille. Päälle pitkät vaatteet messassa, koska siellä on paljon erilaisia hyttysit ja murainen ja myös on paljon erilaisia allergiaeläin. Kyllä. Joo. Hyvin sanoit, että muurahainen. Mitä muita ötököitä? Esimerkiksi on sellainen pieni, joka voi pistää ja se kerää verta tosi pitkään, se kasvaa koko ajan, kun se syö verta. Alkaa peellä. Koirat ja kissat pitää aina kesällä Punkki. tarkistaa. Kyllä. Punkki. Sitten on sellainen, joka ei kuole helposti. Sillä on siivet. Ja yleensä tämä liittyy hirviin. Pieni semmoinen inhottava, mutta ei tee ihmiselle oikein mitään pahaa. Se on hirvikärpänen. Hirvikärpänen. No, mitä muuta metsässä voi olla? Siellä maassa Suomessa on aika paljon näitä. Ne luikertelee, sihisee. Käärmet. Kyllä, käärme. Suomessa on käärmeitä. Ja muistatteko, mikä on Suomen myrkyllisen käärmen nimi? Tämä on kyy. Kyllä, kyykäärme. Hyvä. Kyykäärme. Se on myrkyllinen. Mutta tiesittekö, että kyykäärme on rauhoitettu? Tiedättekö, mitä se tarkoittaa? Rauhoitettu. Kyykäärme on rauhoitettu.
Mitä se tarkoittaa? Onko tuttu sana, rauhoitettu? Sana on tuttu. Joo. Joo, mutta merkitys ei ole ihan tuttu. Ei. Joo, rauhoitettu tarkoittaa sitä, että ei saa tappaa. Eli sitä lajia on niin vähän, että ei saa tappaa. Eli kun näkee kyykäärmeen, niin sitä ei saisi tappaa. Eli Mutta sitä suojellaan. esimerkiksi tämä kyykäärme ei ole vaarallinen. Se on myrkyllinen, kyykäärme on myrkyllinen, mutta se myrkky on sellainen, että se pystytään hoitaa tosi nopeasti ja helposti. Eli jos kyykäärme pistää, niin täytyy vain, tai puree, niin täytyy soittaa. Mikä on Suomen hätänumero? Kaksi. Kyllä, 112. Soittaa sinne ja he ottavat päivystykseen. Eli päivystys on se, joka hoitaa kiireellisiä tapauksia. Ja siellä annetaan sitten vastalääkettä. Mutta Suomessa myös myydään kyypakkauksia. Kyypakkaus. Ja sen voi ottaa. Täällä näkyy. Kyypakkaus. Koska Suomessa kyyt on tosi tai on Suomessa kyitä, niin myydään tämmöisiä kyypakkauksia, eli se on ensihoito. Jos kyy puree, niin otetaan kyypakkaus, mutta se ei riitä, pitää mennä myös päivystykseen. Joo. Eli täällä lukee ensiapu. Kyyn puremaan sekä jos mehiläinen tai ampiainen pistää, koska siellä on hydrokortisoni, niin se auttaa, että ei, no täällä lukee juuri, että elimistö ei reagoi vahvasti siihen. Mutta, ja juuri täällä lukee myös, kyyn purema on harvoin hengenvaarallinen. Eli ei ole hengenvaarallinen, mutta tulee aina hakeutua lääkärin hoitoon. Näin. Kiitos tietosta. Tuo on ihan hyvä. Ja juuri, että kyypakkaus toimii myös, jos on ampiainen pistänyt. Kyllä. Mitäs muuta mä halusin vielä sanoa? Mä en enää muista. Katsotaan myöhemmin. No täällä on vielä säästä. Täällä näkyy vähän paremmin. Vähän puhuttiin jo, että syksyllä voi olla kylmä ja sitten taas tosi lämmin. Fotsian kanssa juteltiin, että Jyväskylässä on ollut nyt tosi lämmin, mutta entäs muut? Miten esimerkiksi Joensuussa, onko ollut lämmintä? No, on tavallista lämpimämpi ja se kyllä aurinko paistoi melkein joka päivä. Oli ukkonen. Joo. Muistaakseni edes myrsky kerran oli. No se oli ihan mukavaa kesää, riittävästi kuuma päiviä ja helle. Joo. Mites muut, onko ollut aurinkoista? Millainen sää on ollut siellä, missä te asutte? Onko Raumalla ollut aurinkoista? Kyllä, Raumalla on aurinkoista, todella lämmin. Nyt on 26 astetta. Oi, se on tosi lämmin. Joo. Kyllä. Mitäs muut? Haluaako vielä joku kertoa? No,
Alkusyksy on aika aurinkoista. On tämmöisiä hellepäiviä. Millainen on loppusyksy? Millainen on loppusyksy? Onko silloinkin aurinkoista ja kuumaa? Tosi kylmä loppusyksy ja myös aloittaa pimeätä. Kyllä. Ja yö on pitkiä. Kyllä, pimenemään. Yöt ovat pitkiä. Kyllä. Mitä muuta? Sataako esimerkiksi loppusyksystä? Loppusyksy on ehkä satalunta. Joo, silloin alkaa satamaan lunta loppusyksystä. Saattaa sataa lunta, kyllä. Joo, viime vuonna taisi sataa aika aikaisin lunta. Muistatteko vielä? Kyllä, kyllä. Joo, 3 päivää jatkuu asti. niin, oliko se jo lokakuussa? Satoiko lunta jo lokakuussa? Joo, joo, kyllä. Joo, niin minäkin muistelin, että tosi aikaisten tuli lumi. Ja tosi pakasta. Kyllä, Myös. oli tosi kylmä ja oli muutenkin oli talvella tosi kylmiä Joo. päiviä. Oli miinus 30kin. Joo, tammikuussa on minus 36. Joo. Jatkuvasti 1 viikko on Kyllä. pakasta. Joo, oli todella kylmä viikko. Joo. Oli tosi vaikea myös autojen kanssa. Monella oli ongelmia auton käynnistymisen Joo. kanssa. Mä menin työharjoittelupaikka, Hapaniemi päiväkoti. Tämä on Joo. pitkä matka ja mä vaihtua aina on 2 bussia. Siksi on tosi vaikea tämä aika. Ja myös on Kangasvuori. Siellä on myös on tosi pakasta. Joo. Ja lapsi ei mene ulkona leikkimään. Joo, aivan liian kylmä. Joo, kylmä. Kyllä. Joo, kouluissa taitaa olla, onkohan se miinus 20 vai miinus 25 Kyllä. se raja. Sen jälkeen lapset ei mene ulos, koska Ja tulee liian kylmä. pieni lapset ei mene ulos. Joo, ne ei mene. Heille on vielä enemmän kylmä. Kyllä. No, loppusyksystä on mun mielestä myös aika märkää. Joo, märkä ja aina sata vettä. Olen saa joka päivä sata vettä. Kyllä. Esimerkiksi pieni sata vettä esimerkiksi. En Joo, muista. tihkuttaa. Tihkuttaa. Joo, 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 Joo. sama. Joo, Tihkuttaa. Mä muistan. tihkuttaa. Unohdan tämä sana. Onko tuttu muille tihkuttaa? Niin. Sataa vettä vähäsen. Eli Koko ajan, koko päivä esimerkiksi. joo, eli se on sellaista tosi hienoa ja pientä sadetta. Eli välttämättä ei tarvitse sateenvarjoa, mutta on koko ajan kosteaa. Eli se on tihkuttaa. Tiikutta. Eli ei ole kunnon pisaroita, ei ole isoja pisaroita. Esimerkiksi jos on kauppa lähellä, niin voi mennä kauppaan eikä kastu, mutta silti on semmoinen, jos on silmälasit, niin silmälasit kastuu ja ei näe hyvin. Joo. Kyllä. No hyvä. Katsotaanpas, mitä täällä on sitten seuraavaksi sellaisia tilanteita. Ja otetaan lopuksi sitten vielä mielipidekeskustelua. No täällä on, tuo ei ehkä nyt. No, tarjoa kaverille sieniä. Mitä sanot? Sulla on iso kori sieniä ja sä et tarvitse niitä kaikkia. Niin miten sä tarjoat ystävälle
Sieniä. Mä voin kokeilla, että löysin metsästä sienet, Sieniä. sieniä ja en osaa sienistä mitään. Tai En tiedä sienistä mitään. en tiedä sienistä mitään. Varmaankin niissä on myrkyllisiä löytyy. Varmaankin korista löytyy myös myrkyllisiä. Ja tiedän, että sinä osaat ja voitko auttaa minua jakaa niitä. Kyllä. Kyllä. Voitko auttaa minua erottelemaan Joo, erottelemaan. niitä? Meidän piti myös tarjota niitä sieniä, niin miten tarjotaan? Annetaanko vaikka osa kaverille? No, ota vaikka kaikki. Sanotaan, saat kaikki millaiset sienet? No, isot ja pienet. Saat kaikki isot ja pienet, mutta oli myrkyllinen. Mikä on myrkyllisen vastakohta? Myrkyllinen ja... Se kelpainen. Joo, kelpainen, kelpoinen, kyllä, Kelpoinen. että kelpaa, mutta myös kun niin on sellainen kuin, no voisi Syötettävä. syötävä, kyllä syötävä. Ja voidaan myös sanoa ei-myrkyllinen. Niin voidaan sanoa, että saat kaikki isot ja pienet syötävät sienet. Kyllä. Esimerkiksi näin. Haluaako joku vielä? Onko toinen idea, miten voidaan tarjota? Haluatteko kokeilla kertoa? Kyllä. Sana vain. Siellä oli Fotsia ja Marina. Haluaako Fotsia kertoa ensin? Joo, kyllä. Mä kysyn esimerkiksi kaverille. Joo. Minulla on paljon sieniä ja joissa on puumia metsässä ja mä haluan kertoa sinulle, jos sinä haluat esimerkiksi tarvitsee tämä sieniä, siksi mä jakaisin sinun kanssa. Sinä tarvitset näitä sieniä. Minä voisin jakaa ne sinun kanssa. Kyllä. Kiitos. Entä Marina, mitä sinä halusit sanoa? Millainen idea sinulla oli? Oliko samanlainen? Mitä? Oliko sinulla idea, mitä voi tarjota kaverille sieniä? Vai Joo. katsoit, joo, haluatko kertoa? Hei, tänä aamuna poimin paljon hyviä sieniä. Haluan tarjolla Tarjota. sinulle. Haluan tarjota sinulle sieniä. Tiedän hyvä resepti. Voisin antaa resepti ja sinä ja voit kokeilla laitaruoka. Joo, voit kokeilla laittaa ruokaa. Tosi hyvä. Kiitos. Haluaako vielä joku muu sanoa? Billy? Hei, minulla on näitä sieniä. Haluatko ottaa?
kosan sitä. Se on mukava kokata. Joo, niitä on mukava kokata. Kiitos. Osaatteko sienien nimiä suomeksi? Muistatteko joidenkin sienien nimiä? Tatti. Tatti. Kak. Joo. Mm. Joo. Mä tiedän ehkä, mitä sientä tarkoitat. Kantarelli. Kyllä, kanttarelli. Entä se myrkyllinen, punainen? Se on kärppäsieni. Kärpäsieni, kyllä. Sillä on myös toinen nimi. Muistatteko? Myrkkysieni. Kyllä, kärpäsieni, myrkyssieni. Myrkkysieni, anteeksi. No mä oon itse aika huono sienien kanssa, mutta tatteja on aika paljon, on erilaisia tatteja. Kanttarelleja on välillä hankala löytää. Mutta joo, sieni metsällä kannattaa olla joko puhelin tai sitten sieni kirja mukana, niin voi tarkistaa, että mikä sieni on kyseessä. Oi, tiedättekö, on sellainen korvasieni. Oletteko kuulleet? Korvasieni. Se on musta. Näyttää vähän aivoilta. Korvasieni. Se on myrkyllinen, mutta jos sen keittää monta kertaa, niin sitten se ei ole enää myrkyllinen. Tässä on korvasieni. Sitä on Suomessa. Tosi moni ilmeisesti tykkää siitä. Mä en ole ikinä maistanut korvasientä. Mutta se pitää keittää monta kertaa. No, katsotaanpas uusi. Otetaan täältä. Sinulla ei ole sateenvarjoa. Mitä puhut? Esimerkiksi jos ystävälläsi on sateenvarjo ja sinulla ei ole sateenvarjoa. Ja sataa vettä. Mitä puhut? Mä voin kokeilla, että voi harmi, mulla on vielä kotimatka ja unohdin kotin sateenvarjon ja se reppuni on asiakirjoja täynnä. Pitää keksiä jotain. Onko sulla joku toinen sateenvarjoa? Kyllä. Sateenvarjo. Onko sulla toista sateenvarjoa? Kyllä, hyvin taivutit. Olisi kiva, että näitä paperit ei, miten sanoa, en tiedä. Auttakaa, mitä, että paperit ei, kun sataa vettä, niin mitä ei haluta, että paperille käy? Ei tule märkäksi. Kyllä, ei tule märäksi, mutta se koolla alkava sana. Kastu. Kyllä, että paperit ei kastu. Kyllä. Hyvä. Ja voidaan sanoa, että eivät kastuisi. Hyvä. Onko muilla ideoita, mitä voidaan puhua? Tämä oli hyvä esimerkki. Onko toinen esimerkki? Minä yritän. Kyllä, sano vain. Hei Paula, nyt sataa kova vettä. Minulla ei ole sateenvaroja. Voisitko hakea minut? Kyllä, minulla ei ole
Sateenvarjoa. Voisitko hakea minut? Kyllä. Tosi hyvä. Eli soitetaan esimerkiksi jollekin tai laitetaan viestiä, jolla on auto. Tosi hyvä esimerkki. Onko vielä ideoita? Joo. Sano vain. Hei, anteeksi. Mä unohdin minun sateenvarjo kotiin. Minulla ei ole sateenvarjo ja saadetakki. Jos sinulla on saadetakki, siksi voisitko antaa minulle tämä sateenvarjo, Joo. joka sinulla on? Kyllä. Sadetakki. Niin saanko minä? Ja mitä kysytään, kun pyydetään jotakin antamaan hetkeksi? Eli saanko minä Lainata. Laina. Joo, kyllä. Saanko lainata? Eli Ah. saanko Saa. hetkeksi? Okei. Saanko minä lainata? Ei ole, voisitko antaa minulle? Kyllä, tai voisitko antaa minulle? Se on myös hyvä. Joo. Tai voisitko antaa minulle? Tämä sateenvarjo. Kyllä, tai tuon. Kyllä, sateenvarjon. Hyvä. Kyllä. No entä jos halutaan kävellä saman sateenvarjon alla? Hei, voitaisiinko? Miten kysytään, jos halutaan? Jakaa Kyllä. sateenvarjo minun kanssa. Kyllä. Voitaisiinko jakaa sateenvarjo? Tosi hyvä. Eli kävellä saman sateenvarjon alla. Tosi hyvä. No niin, katsotaan sitten seuraava. No puun lehdet ovat keltaiset. Esimerkiksi, mitä puhut lasten kanssa tai kaverin kanssa, kun näet, että puut ovat vaihtaneet väriä? Mä voin kokeilla, että huomasitko, että se kesä meni ohi ja maisema muuttui keltaiseksi. Minua aina harmittaa tätä asiaa. En ehtinyt käydä uimassa lainkaan. Kyllä, hyvä. Ja tosi hyvin sanoit laikaan, eli ei ollenkaan. Tosi hyvä sana. Kiitos. Haluaako joku muu vielä kokeilla? Mitä voi sanoa? Täällä oli myös tosi hyvin maisema muuttuu keltaiseksi. Tosi hyvin sanottu, koska syksyllä ei vain puut muutu keltaiseksi, myös pensaat ja ruohokin alkaa vähän olemaan vähemmän vihreä. Tosi hyvä sanavalinta. Odita, mä kokeilla. Joo. Mä kävelen lapsen kanssa esimerkiksi lähellä puiston valyllä. Siksi ei mä hei, nautavat tämä lähetiä, koska tämä lähetti ensin kesäkuussa on virheitä. Nyt tämä on puuttavat tiellä on keltainen tai ruskea tai punainen lähtien puuttaminen. Kyllä.
Eli nämä tiellä olevat lehdet ovat nyt Jos, kello. okei. Joo, sano vain. Jos sinä kokeilet tämän lehtiä ottaa ja piirtävät tämän kuvia ja sinä vaadit on paperilla. Niin, lehti jää sinne paperin alle, sitäkö Joo, tarkoitat? Ja joo. sitten väritetään päältä. Joo, kyllä. Joo! Joo! Eli voidaan sanoa, että Mitä oikeasti puhun? näitä lehtiä voi käyttää myös piirtämisessä. Joo, pitää. Piirtämisessä Ja värit ja tämä kuvi. värittämisessä, kyllä, värittämisessä. Eli jos laitat lehden paperin alle ja värität sen päältä, niin paperille tulee lehden kuvio. Kiitos, sinä oikeasti kirjoitit. Tuo on oikeasti aika hauskaa ja kouluissa ja päiväkodeissa taidetaan tehdä sitä, että keräillään lehtiä ja Joo, kyllä. askarrellaan niistä ja Ja kuulussa piirretään. myös. Minun lapset kokeillaan tämän kuulussa. Tämä Joo, lehti. se on aika kivaa. Joo. Ja no tässä on vaahteran lehti, niin joskus mulla päiväkodissa me tehtiin semmoinen seppele. Tiedättekö mikä on seppele? Seppele on kukkaseppele. Oota, pieni hetki. Eli seppele. Se tarkoittaa sitä, että letitetään kasvit yhteen ympyräksi. Eli siitä tulee vähän niin kuin sellainen kruunu. Eli Joo. on kukkaseppele. Kukkaseppele näyttää tältä. Oh, jaa. Niin Nyt tehdään on nousta. lehdistä sellainen. Joo, kyllä. Paljon lapsia teen iseen kulussa ja he kokeillaan Joo. harrastuksia. Esimerkiksi hänen art class. Kuvaamataidon tunti. Joo, kuvaamaan täytyy tunti. Joo. Tai lyhyesti kuviksen tunnilla. Kyllä. Yes. No, meillä on vielä 15 minuuttia aikaa, niin katsotaanpas. No, kerrot, kun keräsit marjoja. Mitäs sanotaan, vaikka puhutaan ystävälle? Mä voin kokeilla, että metsästä on löytyy sopiva paikka, missä on aika paljon kypsyjä marjoja. Ja kaverin kanssa poimimme 4 säkkiä. Oi, paljon. Ja se reseptin mukaan tästä tuli 1 litra kiseliä. Ja myös laitetaan ja pakastimen osa ja syödään talvella. Tehdään niistä jotakin. Kyllä.
Joo. Hyvä. Hyvä. Haluatko vielä joku? No, täällä on muutama marja, puskamarja. Tunnistatteko? On mustia ja punaisia ja löytyy kirsikkaa, pensaita. Monella omakotitalon pihalla voi olla näitä marjoja. Se näyttää herukalta. Kyllä, herukka. Eli siellä on musta herukkaa ja on punaherukkaa. Ja on. Mitäs muuta siellä on? Siellä on myös omenaa. Oletteko maistaneet musta herukkaa tai punaherukkaa? Onko tuttu marja? Joo, on. Tykkäättekö Joo, niistä? minä tukan musta. Tykkäätkö kummastakin? Mitä? Tykkäätkö kummastakin? Onko molemmat hyviä? Parempi, parempi musta herukka. Eli tykkäät enemmän mustaherukasta. Enemmän, joo, enemmän. Joo. Mulla on taas toisinpäin. Mä en tykkää yhtään mustaherukasta, mutta tykkään punaherukasta tosi paljon. Mikä se on? Blueberries. Musta. Mustikka. Mustikka. Mustikka on blueberries. Mustaherukka, en muista. Pieni hetki, mä tarkistan. Mikä on englanniksi? Eli se on black currant. Okay. Currant, I'm not sure how to pronounce. Yes, crunch. Black crunch. Yeah. Näin. Joo. Ja sitten on myös karviainen. Ei se kissa, vaan marja. Oletteko maistaneet karviaisia? Mä voin näyttää kuvan, miltä näyttää karviainen. Oho. Tällainen. Oi. Joo. Tämä on näin puittaa. Joo, ja karviaisia on myös eri värisiä. Ja herukoita on myös tällainen valkoheru. Tai mä en muista mikä tuo nimi on. On myös valkoinen herukka. On aika paljon eri marjoja, mitä voi kasvaa ihan kotipihassa. Joo, mutta otetaanpas nyt lopuksi vielä vähän. Katsotaan, missä täällä oli. Joo. Mikä on paras resepti marjoista? Mistä leivonnaisesta tykkäät kaikista eniten, missä on marjoja? Tai tykkäätkö esimerkiksi enemmän, että marjoista tehdään mehua? Tai hilloa. Mihin tykkäät käyttää marjoja? Mä laitetaan on maiton kanssa esimerkiksi shake. Mutta mustika marjoja ja maito. Esimerkiksi minä teen juice. Tämä maito. Mehua. Mehun kanssa. Mehut. Joo. Maitoa. Joo. Ja kun mä olin pieni, niin monesti tehtiin, että laitettiin vain sokeria marjojen päälle ja syötiin. Joo. Ja mä myös ostin jam. Hillo. Hello. Hillo, kyllä. Joo, blueberries ja strawberry Mustikat jam. ja mansikat.
Mansika, molemmat. Joo. Aina mausten. Kyllä. Entä muut? Missä tykkäätte käyttää tai syödä marjoja? Minä yleensä lisään mustikoita puuron. Joo. Mustikoita puuroon. Onko sulla pakkasessa mustikat ja sitten Kyllä. sieltä? Kyllä. Ja ei karpalo. Toinen marjat, punainen. Puolukka. Joo. Ja puolukka lisään salatiin. Ihan tavalliseen salaattiin vai teetkö Joo, erilaista salaattia? tavallinen salaatti. Kurku, tomaatti, vihreä salaatti ja paprika. Joo, en ole ikinä kokeillut. Kuulostaa hyvältä. Suomessahan aika moni tykkää puolukkahillosta. Oletteko kuulleet tai nähneet? Esimerkiksi lihan kanssa jotkut tykkää syödä puolukkahilloa. Joo. Joo. No, onko vielä joku, joka haluaa kertoa? No se marjoja saa käyttää täytteenä. Esimerkiksi kun laitetaan taikinan marjat, sitten pitää keitä niitä ja sitten smetanan eli se kerman kanssa käy hyvin. Eli piirakkaan täytteenä Ei käy. se, ei se piirakka, se on niin kuin nyytti tai pelmenit. Joo. Joo. Eli mitenhän se sanotaan suomeksi? No, sanotaan leivokseen. Leivos on ehkä sellainen sana, että se voi olla monta eri asiaa. Joo, Itä-Suomessa sanotaan pelmeenit vaan. Joo. No, laitetaan tänne, että pelmeenit. Kyllä. Mä olen tottunut, että pelmeenit on suolaisia. Mä en tiennyt, että niistä voidaan tehdä myös makeita. Kyllä saa. Hauska kuulla. Täytenä Täytyy voi testata. olla mitä tahansa. Kyllä, täytyy joskus testata. Mä olen tehnyt vaan lihapelmeeneitä. Joo. No, mun äiti tykkää tehdä marjoista ja hedelmistä mehua. Meillä on se sen marjukka. Mun mielestä se on marjukka. Tai mehumaija. Mehumaija, onko tuttu sana? Eiku mehuliisa, anteeksi. Mehuliisa. Eli se on tällainen... Pienit otetaan. Siinä on monta osaa. Tänne laitetaan marjat. Ja sitten tänne kuumaa vettä. Se höyrystyy, marjojen mehu tulee tänne ja sitten siellä on putki, minkä kautta saadaan sen mehupulloihin. Niin tällaisella mun äiti on tehnyt mehua. Ja jostain syystä sitä sanotaan mehuliisaksi. Eli jos kuulette sanan mehuliisa, niin se on väline, jolla tehdään mehua. Ja mä tykkään tehdä leivonnaisia marjoista, eli esimerkiksi piirakkaa, mustikkapiirakkaa. No, meillä on vielä hetki aikaa. Syystyöt. Mitä mieltä olette syystöistä? Onko tylsää vai kivaa?
Esimerkiksi se haravoiminen. Onneksi asun kerrostalossa. Ei tarvitse tehdä mitään siis työtä. Hyvä. Onneksi asun kerrostalossa. Ei tarvitse tehdä mitään syystä. Hyvin sanottu, minä myös. Entä muut? Samaa mieltä. Olen samaa mieltä. Kyllä, hyvä. Vielä tuleeko mielipidettä? Minä luulen, se on kiva. Kiva syystöistä. Syystyö. Syystyö, koska se on aktiivinen. Voit viedä aikaa ulkona, paljon viedä aikaa ulkona. Kyllä. Töitä ja voit viettää Viettää. paljon aikaa ulkona. Mun äiti on Marina sun kanssa samaa mieltä. Hän aina sanoo, että se on hyötyliikuntaa. Joo. Eli syystyöt ovat hyötyliikuntaa. Joo. Seuraavana päivänä tuntee, että on haravoinut. Varsinkin, jos on iso piha. No silloin kun mä olin lapsi, niin mä tykkäsin syystöistä, koska no esimerkiksi kun haravoi, niin mä tykkäsin haravoida isoja kasoja ja hyppiä niiden päälle. Se oli kiva. Mutta muut ei tykännyt, koska piti kerätä lehdet uudestaan. Mutta kiitos paljon teille tästä päivästä. Oli kiva keskustella, vaikka meitä olikin vähän vähemmän. Kiitos sinulle. Kiitos. Paljon hyvää Kiitos työtä. paljon. Kiitos paljon. Kiitos. Kiitos. Nähdään taas. Nähdään. Moikka. Nähdään. Moikka.